Me olemme osa Laumaa ja Laumaan palveleva eläinklinikka Järvenpäässä. Moni asiakas, kun tulee tänne, niin aistii sellaisen positiivisen ilmapiirin ja pitää siitä, että täällä vaikuttaa ihmisellä olevan hyvä olla. Me tykätään työstämme ja me tykätään toisistamme. Kun me perustettiin Laumaa, niin meille oli myös tärkeää se, että meitä oli 3 erilaista ihmistä ja 3 eri taustan omaavaa ihmistä. Että 2 eläinlääkäriä, jotka tekee eläinlääkärin työtä ja paneutuu siihen, ja sitten 1 hoitaja, joka hoitaa sen klinikan arjen ja muun. Meillä on tosi mukavia asiakkaita laidasta laitaan. Elikkä pienin on varmaan ollut kääpiöhamsteri ja suurin on ollut varmaan 80 plus kiloa Tanskan dokkia tai Pyreneiden mastiffia. Meidän saaman palautteen mukaan meidän asiakkaat tosiaan arvostaa sitä, että me käytetään aikaa ja me paneudutaan ja me seurataan meidän potilaita, otetaan yhteyttä monesti käynnin jälkeenkin, kysellään kuulumisia. Eli me pyritään semmoiseen jatkuvaan, pysyvään hoitosuhteeseen. Meitähän tosiaan oli alussa vain 2 eläinlääkäriä ja 2 hoitajaa. Eli meillä oli palkattuna meidän osakkaiden lisäksi 1 hoitaja. Ja nythän meitä tosiaan tällä hetkellä on 5 eläinlääkäriä ja 6 hoitajaa. Että me ollaan kyllä aika lailla paisuttu tässä. Kyllä. Lauma laajenee. Ja lisääntyy. Eli meillä on täysin digitalisoitu röntgen. Ihan uusi ultraäänilaite, jota nyt sitten käytetään mahdollisimman paljon. Ja sen lisäksi meillä on jo heti alusta alkaen ollut tämän alueen laajin laboratoriovarustelu, eli meillä voidaan tehdä kaikki hematologiset ja kliiniskemialliset tutkimukset, joka tietysti lisää asiakaspalvelua sen myötä, että omistajan ei tarvitse odottaa tuloksia. Uusin meidän palvelu on ollut se, että meillä on aloitettu lauantai-aukiolo, eli lauantai-päivystys. Sekin on osa sitä asiakaspalvelua. Me pyrimme hoitamaan lemmikkejä mahdollisimman hyvin ja ammattitaidolla ja iloisesti ja nauttia siitä vielä kaiken lisäksi. Tervetuloa